Haluatko opiskella insinööri AMK-tutkinnon alalle, jossa työllistymismahdollisuudet ovat mitä moninaisemmat? Robotiikka- ja tekoälyinsinööritutkinto avaa ovet moniin erilaisiin työympäristöihin, aina teollisuudesta erilaisiin palveluntuottajiin. Robotiikan ja tekoälyn insinöörikoulutus luo työmarkkinoilla kysyttyä osaamista. Voimme melkein luvata, että töitä löytyy varmasti. Työllistymismahdollisuuksia avautuu erilaisiin tehtäviin, niin suunnitteluun, tuotantoon kuin asiakasrajapintaankin. Erilaiset robotit eli botit ovat arkipäivää erilaisissa toimintaympäristöissä. Oletpa sitten yhteydessä pankkiin tai verkkokauppaan, törmäät virtuaaliseen avustajaan, joka vie asiaasi eteenpäin. Insinöörikoulutuksessa perehdyt kuitenkin myös siihen teknologiaan, jolla kaikki mahdollistuu. Teoreettisiin opintojaksoihin liittyvät harjoitukset tehdään nykyaikaisilla ja oppimista tukevilla ohjelmistoilla. Fyysiset laboratoriotilat yhdistettynä virtuaalisiin oppimisympäristöihin antavat mahdollisuuden ajasta ja paikasta riippumattomaan opiskeluun ja projektityöskentelyyn. Luomme myös usein ympäristöjä yhteistyössä yritysten kanssa, jolloin ympäristön autenttisuus antaa mahdollisuuden kokeilla ja onnistua turvallisesti opettajan ohjauksessa. Koulutuksessa pääset tutustumaan fyysisiin robotteihin ja osaamisen kehittämisessä käytetään sekä fyysisiä että virtuaalisia oppimisympäristöjä. Nykyaikaisissa laboratoriotiloissa käytössä ovat robotit, kobotit ja dobotit, joiden avulla pääset käsiksi uuteen teknologiaan. Virtuaalisessa ympäristössä harjoittelu sallii erilaisten ratkaisujen kokeilemisen ja kehittämisen virheitä pelkäämättä. Kaikki virtuaaliympäristöt ja laitteet keskustelevat keskenään. Digitaalisten kaksosten avulla mallinnetaan ja simuloidaan erilaisia tuotannon vaihtoehtoja tai luodaan uusia toimintamalleja, jotka palvelevat sekä oppimista, kehittämistä että kokeilutoimintaa. Oletko koskaan miettinyt, miten autotehtaan tuotantolinja robotteineen toimii? Teollisen ympäristön tuotantotoiminta on kuin suuri orkesteri, jota ohjataan erilaisilla ohjausjärjestelmillä. Orkesterin kapellimestari varmistaa orkesterin virheettömän soinnin keräämällä tietoa ympäristöstä ja ohjaamalla sitä tehokkaasti. Robotit tarvitsevat toimijakseen aina ihmisen apua, ja ohjelmoinnin avulla ne saadaan toimimaan halutulla tavalla. Ohjausjärjestelmällä kerätään informaatiota erilaisilla sensoreilla, joiden avulla päätetään tarvittavista toimenpiteistä. Entä oletko koskaan ärsyyntynyt pankkiasioiden hoitamisessa chatbotin kautta? Erittäin monilla yhteiskunnan alueilla törmäät erilaisiin robotteihin. Ohjelmistorobotit avustavat sinua pankkiasioilla ja verkkokaupassa. Palvelurobotit kuljettavat välineitä pitkin sairaalan käytäviä ja olet ehkä myös törmännyt humanoidirobottiin, joka opastaa ja auttaa julkisissa tiloissa, esimerkiksi Heurekassa. XAMKin robotiikka- ja tekoälyinsinöörikoulutuksen erilaiset opinto- ja kehittämisprojektit synnyttävät uusia palvelu- ja tuoteideoita elinkeinoelämän tarpeisiin ja uutta potkua liiketoimintaan. Digitalisaation lisääntyminen avaa uusia mahdollisuuksia robotiikan hyödyntämiselle, mutta edellyttää myös uutta osaamista. Tule mukaan osaamisen aallonharjalle.